Tarkastellaanpa, miten yrityksen tietojenkäsittelyosasto on organisoitu. Yleensä se jakaantuu kahteen osaan, suunnitteluun ja käyttöön. Näiden lisäksi on usein olemassa organisaatioyksikkö, joka vastaa muuten kuin ATK:lla suoritettavan tietojen käsittelyn kehittämisestä, mitä usein nimitetään manuaalisen tietojen käsittelyn kehittämiseksi tai konttorirationalisoinniksi. Lisäksi ainakin suurissa tietojenkäsittelyosastoissa on yksikkö menetelmien kehittämistä varten. Se muun muassa antaa neuvoja eri projektiryhmille yleis- ja kirjasto-ohjelmien käytöstä, tiedostojen järjestelytavan ja tallennusvälineen valinnasta sekä tietojenkeruutekniikasta. Kaiken kehitystyön, jossa suunnitellaan käytettäväksi automaattista tietojenkäsittelyä, eli ATK:ta, tulee tapahtua kiinteässä yhteistyössä palveltavan toiminnon kanssa. Kullekin projektille asetetaan projektiryhmä, johon kuuluu 1 tai 2 edustajaa siitä toiminnosta, jota tuleva ATK-systeemi koskee. Lisäksi ryhmään kuuluu systeemin suunnittelijoita, ATK-suunnittelijoita ja ohjelmoijia. Käyttöosasto puolestaan voidaan jakaa seuraaviin osiin. Käytön suunnittelu, ajon valmistelu ja selvitys, ATK-kirjoitus, operointi ja jälkikäsittely. Ajon valmistelu- ja selvitysryhmä vastaa käytössä olevien tietosysteemien vaatimista yhteyksistä tietojen käsittelyosaston ja sen palvelusten käyttäjien välillä. Toisin sanoen yhteyksistä yrityksen eri toimintoihin. Sinne lähetetään kaikki muokattava materiaali, joka tarkastetaan ennen sen lähettämistä edelleen ATK-kirjoitukseen. Ennen valmiin materiaalin lähettämistä erilaisina raportteina ja tulostuslistoina käyttäjille ajonselvittelijät suorittavat materiaalin lopputarkastuksen. ATK-kirjoitusryhmän, aikaisemmalta nimeltään lävistysryhmän, toimesta suoritetaan tietojen muuntaminen tietokoneella luettavaan muotoon. Esimerkiksi lävistäminen reikäkorteille, reikänauhalle tai kirjoittaminen magneettinauhalle.